Jätket järjestäytyy tuolla takana pienen hetken. Mulla on ilo ja kunnia pyytää tänne muutama kunniavieras paikalle. Tasavallan presidentti Tarja Halonen, tervetuloa. Oikein hyvää iltaa teille kaikille myös tasavallan presidentin puolesta. Mulla on ilo ja kunnia teille myös aivan ihanassa IFK:n mestaruusjuhlissa mukana. Ja mä kertoin äsken noita valmentaja Kari Jalosen ja Jalonen halas mä laittaa kieltä mun korvaan, kuulkaa jo. Mä sanoin hänelle vaan, kuulkaa. Voi miten ihana. Mä tuossa eilisiltana me Jalosen kanssa juhlittiin myös ihan kahdestaan ja oltiin takkahuoneessa siinä yhtäkkiä Jalonen iskee mulle silmä. Mä katson Karista uudemman kerran Jalonen iskee uudemman kerran silmä, niin silloin sanoi Kari, että nyt jos et lopeta, niin kohta saat halosta. Siellä on vaan jo valtava vauhtia. Myös Tarjalla paikalla. Mulla on ilo kunnia pyytää tänne myös Tuton ensikauden valmentaja Juhani Tamminen. Miten IFK voitti mestaruuden? Ja erittäin loistavaa mestaruusjuhlailtaa teille kaikille. Mä uskon, että tuossa parin kauden päästä päästään Tuton kanssa ottelemaan myös teitä vastaan. Mä sanoisin näin, meillä on siis, joukko oli loistavaa. Finaalisarja 4 munaa se oli siinä. Eli joukkueessa oli hyvä distanse. Oikein detaljit hyvällä kompetenssilla, oikein konvergenssilla oli. Siellä oli Värni, oli oli loistava tendenssi, oikein talenttisia. Tuolla muut pystyi voittamaan liikkeen. Ja nyt mä en itsekään tiedä, mistä mä puhun. Mutta mä sanoisin näin, että meidän joukkueessa mä sanoisin, että siellä oli 3 kovaa koota joukkueessa, että pystyi voittamaan mestaruus. Eli siellä oli Kuhta, Kousa ja Peltonen. Nämä 3 kovaa koota, unohtamatta Lennart Petreliä. Unohtamatta Mikael Granlundia. Jallis Harkio, miten sä täällä teet, hei? Ihan oikeesti, ei se... Älä Jallis, älä tuu tänne. Jallis, älä tuu tänne. Oli vaan pakko tuli sadoon vaihtoehto. Mä ihmettelin, kun Miika teki Peltonen, että oli Jokereihin, mutta se halusikin voittaa mestaruuden. Täällä on kyllä niin hyvä tunnelma, täytyy sanoa, että entisenä purjehtijana ainakin mullakin masto värähti. Jallis oikeesti 500 metriä tohon suuntaan, kiitos! Mä uskon, että jos ajattelee pari päivää taaksepäin, niin totta kai hienoin hetki on ollut eduskuntavaalit. No ei sentään, IFK on mestaruus tietysti! No niin. Mut se mikä on yllättävintä on se, että siis Ilkka Kanerva pääsi jälleen eduskuntaan. Minkä ihmeen takia? Ike, tervetuloa tänne näin. On hurjaa huomata, kuinka tämä IFK on reipas, raikas ja yleisurheiluhenkinen tunnelma. Tuo täysimääräisesti mieleni persialaisen torin. Voin kertoa, minäkin pääsin eduskuntaan, koska otin tuossa pari viikkoa sitten lähikuntosalilla PT:n. Ja se kun tässä miettii, missä tuo lyhenne PT tulee, voin kertoa, jos tulee sanoa sitä personal trainer. Mutta ei näitä juhlia, saati sitten Ilkka Kanervan 60-vuotisjuhlia. Ei näitä voi järjestää ilman tukiaisia. Niinpä tämän illan aikana myös tukiaisen sisarrukset toivottavasti nähdään. Toivottavasti ei tukiaisia, mutta IFK cheerleaderit tullaan näkemään lavalla tuota pikaa. Kyllä. Ennen kuin päästään cheerleaderin jätkiä tänne lavalle, mulla on ilo ja kunnia pyytää kuitenkin tänne vielä yksi loistava lady, joka haluaa ehdottomasti vetää teille kulma tanssin. Aira Samuli, joka on melkein yhtä vanha kuin IFK. Aira Samuli, tervetuloa. Nyt muistellaan jänkan askel, lähdetään oikealle ja vaan mennään ristiaskel, hyppy, hyppy, hyppy. Vai miten ihanaa, joo. Voi kuulkaa, nyt mä ajattelin että muistellaan IFK:n porukalla aivan ihana tiputanssi, joo. Kuulkaa, ensin mennään näin ja sitten tästä ja mennään alas ja sitten taputetaan yhteen. Täytyy musiikkia, näytetään porukalle. Näytetään kädestä ja sitten tanssitaan ja mennään ja hop, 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 hop ja sillä mennään. Kuulkaa, tosta nähdään
voi kertoa, että aivan varmasti edellyttiin ainoastaan yhtä kaveria, joka on tietenkin joka muukaan kuin Munamies. Tervetuloa! Hei vaan kaikille, hei! Halusin tulla sanomaan, että ottakaa vierustoveria kiinni. Ja sanokaa hänelle, että sinä olet tärkeä. Munarikasta asiasta, hei! Kiitoksia myös Munamiehelle, hänkin on IFK-juhlissa. Hyvä IFK-fanijengi! Takana on cheerleaderit ja IFK-pelaajat. Ei kannata kuulua! IFK! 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 Minä kiitän, kiitoksia! IFK! IFK! Hyvät naiset ja herrat, herrat. Jarkko Tamminen! Jarkko Tamminen! Kiitos!